Ei pysty saati. Sieltä vitut on käteen oikeesti. Jää jaloillaan! Jokerihan. Eikö rodeo mies? Älä keskity siihen heiluttamiseen! Ootteko teillä ajoita? Äänekoski. Kyllä, se niinku pikkusen pistää. Niin kyllä mä Äänekoski tulee niinku näin tuonne. Missä nauru? Tää jokeri, vittu, tää näyttää jokeri. Lähetään vähän kovempaa. Niin helposti. Ei se oo niin helppoa. Ei se oo niin helppoa. Mä ajattelen yhtään sitä. Tuolta mulla on sytkäri. Me kyytiin niin. Viepä Marja, vie tuolta. Nyt on käsi väärässä paikassa. Ilari käsi ilmaa! Tasapaino sillä kädellä! Just noin. Jaloilla kiinni ja keskivartalo liikkuu. Hyvä. Ootteko tuolla eilen jo? Lähetään vähän kovempaa! Kohta se.